Eli tosiaan puhutaan tänään tästä meidän Radescape-pakopelistä. Ja mä tässä vähän aluksi kerron tästä meidän hankkeesta, että mihin tämä nyt tulee. Ja sitten Matti kertoo kohta sitten paremmin tästä itse pelistä. Mutta ehkä voisi sille omista taustoista sanoa sen verran, että mä oon keskittynyt opinnoissa aika paljon terrorismin tutkintaan ja tämmöiseen. Ja tätä Radescape-peliäkin siis käytetään väkivaltaisen ekstremismin ennaltaehkäisyn välineenä. Ja sitten taas Matti on meidän nuorisotyöntekijä, ammattilainen, että meillä on tämmöinen tiimi täällä sitten. Kyllä vain. Hyvää päivää kaikille munkin puolesta. Kiva, kun saatiin kutsu tänne puhumaan. Ja itse vähän harmittaa, kun ei päässyt kuuntelemaan noita äskeisiä puheenvuoroja. Mäkin vähän tykkään pelailla ja siellä oli tosi mielenkiintoisia noita puheenvuoroja. Varsinkin mä huomasin, että aamulla oli semmoinen nuorten ajatuksia näistä tämmöisistä yllätyspakoista ja niin kuin rahan käytöstä peleissä, että itsekin kun pelailen esimerkiksi semmoista fudispeliä pleikkarilla, niin mä huomaan, että se peli on käytännössä niin kuin tarkoitettu siihen, että porukka ostaisi semmoisia yllätyspakkoja, ja se on tosi ärsyttävää, mutta toivottavasti tulee jotain muistiinpanoja tai dioja, muunkin kiinnostaisi kuulla enemmän näistä asioista. Jep. Mutta mennäänpä pitemmittä puhetta tähän meidän aiheeseen nytten sitten. Eli tosiaan ollaan Pelastakaa lapsilta, ja tässä alkuun aina saadaan esitellä tämä meidän järjestö. Eli tosiaan Pelastakaa lapsethan on poliittisesti ja uskonnollisesti sitoutumaton kansalaisjärjestö, ja meillä on erityisesti vaikeissa oloissa elävien lasten oikeudet ja niiden puolustaminen ja tukeminen. Ja ollaan osa tätä kansainvälistä Save the Children-organisaatiota. Työtä tehdään ulkomailla paljon, mutta on myös Suomessa työtä. Et esimerkiksi tämä meidän resilienssihanke sitten on ihan täysin Suomessa toimiva. Ja siitä itse asiassa tässä seuraavalla dialla. Eli tosiaan tämä meidän resilienssihanke on oikeusministeriön rahoittama. Ja tässä ennaltaehkäistään väkivaltaista radikalisoitumista ja ekstremismiä paikallistasolla nuorten osallisuutta vahvistamalla. Ja sitten tuossa on tuossa punaisessa boksissa määritelty, että mitä me tarkoitetaan tällä väkivaltaisella ekstremismillä ja radikalisoitumisella. Eli tämä on tosiaan prosessi, jonka myötä yksilöt päätyy käyttämään väkivaltaa tai uhkaamaan sillä, tai käyttämään sitä tälleen oikeuttamaan päätä väkivaltaa aatemaailmalla. Ollaan aloitettu huhtikuussa 2021, ja nyt on kolmas hankekausi pian päättymässä, ja odotellaan itse asiassa tälläkin hetkellä rahoituspäätöksiä, että mitäs meillä edistyy tämä sitten tulevaisuudessa. Mutta tosiaan tässä hankkeessa on tällaisia nuorisotyöntekijöiden koulutuksia sekä nuorten työpajoja 13-19-vuotiaille, ja näissä työpajoissa sitten on tämä meidän pakopeli tosi isossa roolissa, josta sitten meidän Matti itse asiassa tästä pääseekin kertomaan sitten seuraavaksi. No joo, tässä on tämmöinen meidän Radescape, ja tämä on nyt varmasti se syy, minkä takia mekin nyt ollaan täällä puhumassa vähän semmoista taustaa ehkä tähän kehitykseen, eli tässä hankkeessa ikään kuin se nuorten osallisuus ja suoraan nuorille suunnattu toiminta ja työpajatoiminta on niin kuin tosi isossa, niin kuin iso painopiste, ja silloin kun tämä resilienssihanke alkoi silloin 2021, niin näitä työpajoja järjestettiin nuorisotaloilla vähän tälleen niin kuin perinteisemmällä työpajatyylillä, että oli ehkä post-it-lappuja ja oli keskustelua ja oli tämän tyyppistä niin kuin, perinteistä työpajahommaa, mutta sitten siinä kollegat, me ei Miran kanssa oltu vielä silloin. No mä tein harjoittelu itse asiassa niin, silloin, että mulla on kyllä muistikuvat. No Miralla on joo, meikäläisellä ei ole muistikuvat siitä, mutta siinä ehkä huomattiin sitten, että varsinkin kun ollaan ikään kuin nuorten vapaa-ajalla ja siellä nuorisotaloilla, niin nuoret tietenkin hirveän tarkasti aina miettii, että mihin tätä kullanarvoista vapaa-aikaa sitten käyttää. Ja sitten se ajatus siitä, että nyt tullaan Pelastakaa lapsilta vetämään työpaja radikalisoitumisesta, niin se ei välttämättä ollut silleen kaikkein innostavin ajatus sinne vapaa-ajalle tai semmoinen, mikä olisi jotenkin
saanut nuoria innostumaan ja motivoitumaan. Että siihen aikaan niin tämmöinen tärkein motivointikeino oli pizza. Siellä oli pizzatarjoilua, joka sitten sai näitä nuoria mukaan. Tietenkin pizzakin on tosi hyvää ja tosi niin kuin hyvä motivaattori, mutta ehkä siinä tulee niin kuin budjettikysymykset jo hankkeessa niin kuin kysymykseen. Plus, että ehkä tämmöinen sisäinen innostus ja motivaatio on sitten niin kuin vielä semmoinen vahvempi. Eli silloin lähdettiin sitten miettimään, että mikä olisi se keino sitten vetää, että onko muita niin kuin mahdollisuuksia näitä työpajoja toteuttaa. Ja silloin tuli sitten ajatus meidän kollega Rosalla, että tämmöinen pelillisyys olisi semmoinen mielenkiintoinen ja uusi juttu täällä meillä Pelastakaa lapsellakin. Ja nimenomaan tämä pakopelitematiikka tai pakopelimenetelmä. Minusta tuntuu, että nämä pakopelit ovat aika suosittuja muutenkin ja aika monet nuoret on käynyt siellä. Ja se on niin kuin tuttu konsepti ja semmoinen, mihin on niin kuin helppo lähteä mukaan ja mikä kiinnostaa. Eli tämä käytännössä toimii sillä tavalla, että meillä on semmoinen matkalaukku, minkä kanssa me ollaan nyt ympäri Suomea kuljettu ja kierretty sen kanssa, ja siellä on ikään kuin nämä kaikki pakopeliin liittyvät propsit. No ehkä siitä pakopelistä vielä se on varmasti monelle tuttu, mutta tämmöinen pakopelihuone yleensä, missä on sitten erilaisia arvoituksia ja johtolankoja pitää etsiä ja erilaisia mysteerejä ratkaista ja tämmöisiä lukkoja ja avaimia ja koodeja, ja niiden kautta sitten löytää ikään kuin se ratkaisu pois siitä pakopelihuoneesta. Niin tämmöinen menetelmä sitten kehitettiin yhdessä itse asiassa tuon Sonja Hämäläisen kanssa, jonka mä huomasin, että on seuraavana puheenvuorossa, niin kiitokset jo tässä vaiheessa ja kaikissa vaiheissa Sonjalle myös ja sinne Nuorten Akatemialle, että sieltä tuli varmasti semmoista pelillisyyden osaamista ja just, että se ikään kuin meiltä ehkä se substanssi ja ikään kuin ne teemat, mutta sitten varmasti sieltä Nuorten Akatemialta se, että se peli toimii silleen fiksusti ja ne on mielekkäitä ja jännittäviä ja mielenkiintoisia ikään kuin ne pelimekaniikat. Tässä pelissä käytännössä on semmoinen mysteeri, että näiden pelaajien tämmöinen ystävä Osmo nimeltään. Osmo on vähän ollut ehkä yksinäinen ja vetäytyvä ja sitten on käynyt sillä tavalla, että Osmo on nyt hävinnyt ja Osman äiti on siellä huolissaan ja ei tiedä, missä Osmo on. Ja sitten näiden pelin osallistuvien nuorten mysteerinä on ratkaista sitten, että missä Osmo on ja mitä Osmolle on tapahtunut. Ja siinä pelin aikana sitten tulee paljon näitä väkivaltaiseen radikalisoitumiseen liittyviä teemoja. Siellä on vihapuhetta ja väkivaltaa ja paljon tämmöistä mustavalkoista ajattelua, ne vastaan ne ajattelua, disinformaatiota. Ikään kuin siinä pelissä tulee näitä teemoja ja ajatuksia nuorille sitä mukaan, kun he etenevät siinä pelissä. Ikään kuin samoja asioita, mitä me muutenkin puhuttaisiin, mutta ne tulee ehkä niin kuin konkreettisesti siinä pelin aikana ja sen Osmon tarinan avulla. Että sitten Osmo on ajautunut tämmöiseen äärioikeistolaiseen ääriryhmittymään ja sitten siellä on alkanut käydä tilanne uhkaavaksi ja sitten tämä Osmo on lähtenyt Kouvolaan mökille lopuksi sitten piiloon näitä väkivaltaisia äärioikeistolaisia henkilöitä ja hänet löydetään sitten sieltä ja kaikki on lopulta hyvin ja mitään sen suurempaa ei ole siinä tapahtunut. Nämä on ollut tämmöisiä tunnin settejä. Tuossa just tuo 4-10 osallistuja me ollaan yleensä pidetty, koska sitten ollaan huomattu, että jos siinä on enemmän osallistujia, niin sitten se menee helposti siihen, että kaikille ei ihan riitä ehkä tekemistä, että kaikki ei välttämättä pääse oikein mukaan,
mukaan siihen, niin ollaan tuommoisia niin semikompakteja ryhmiä pidetty. Ja sitten se peli on ollut tuommoinen, no avattiralua puolen tunnin peli, ja sitten lopussa on oikeastaan tuo meidän niin tärkein asia ja toi pihvi, tuommoinen purkukeskustelu, missä me sitten keskustellaan niistä asioista, mitä siinä pakopelin aikana heräs nuorille, minkälaisia ajatuksia ja mitä asioita he hoksasivat siitä pelin tarinasta. Eli tämmöinen on ikään kuin pähkinänkuoressa tämä setti, mitä ollaan tässä pari vuotta itse asiassa vedetty. No, tässä on tämmöisiä, nämä on ehkä vähän tämmöisiä nyt sitä substanssia enemmän, että mitä asioita me ollaan haluttu tällä pelillä niin kuin nuorten kanssa käydä läpi. Eli ylipäätänsä se ilmiön tunnistaminen, ymmärtäminen, tämmöistä ääriajattelua on, minkälaisia erilaisia ideologioita Suomessakin esiintyy ja miten ne niin kuin vaikuttaa ja miten ne toimii. Ja sitten toisaalta tuo olosuhteiden vaikutus, ikään kuin sitä puolta, että tietyissä olosuhteissa kuka tahansa saattaa ajautua mukaan tämmöisiin ideologioihin ja mitkä on nuorten elämässä niitä asioita, jotka ikään kuin saattaa lisätä sitä riskiä ja sitten toisaalta että mitkä on niitä suojaavia tekijöitä. Esimerkiksi siinä Osman tarinassa oli nyt se yksinäisyys ja siellä oli vähän kiusaamiskokemuksia ja semmoista epäoikeudenmukaisuutta Osmo oli kokenut, niin nämä oli semmoisia riskitekijöitä siinä hänen elämässään. Ja sitten toisaalta nuo suojaavat tekijät, sen oman resilienssin vahvistaminen, tunnetaidot, vuorovaikutustaidot, tämän tyyppisiä teemoja, mitkä sitten on niin kuin tärkeitä nuorelle niin kuin yksilölle, että pystyy näissä tilanteissa niin kuin vastustamaan näitä ryhmiä ja pystyy myös ymmärtämään sitä laajemmin ikään kuin vaikka disinformaatiota ja rekrytointia ja tämän tyyppisiä asioita, mitkä ehkä aika paljon siellä verkossa myös nuorten elämässä näkyy. Ja toisaalta myös semmoista niin kuin laajemmin sitten yritetään pukea siihen yhteiskuntaankin, että toki niin kuin yksilölle nämä voi olla niin kuin haastavia tilanteita ja niin kuin negatiivisia tilanteita, mutta sitten myös semmoista laajempaa niin kuin yhteiskunnan kokemusta tai miten yhteiskunta muuttuisi, jos tämmöinen ajattelu lisääntyisi ja toisaalta, että mitä me kaikki voidaan jokapäiväisessä elämässä tehdä ja miten ne päivittäiset valinnat ja suhtautuminen muihin ihmisiin ja vähemmistöihin ja suvaitsevaisuus ja tämmöinen, niin miten ne toisaalta niin kuin sitä yhteisöä ja yhteiskuntaa kehittää positiiviseen suuntaan. Purkukeskustelu. No, tämä on itse asiassa se mikä sitten, että se pakopeli ehkä itsessään on vähän semmoinen, millä me saadaan ne nuoret sinne tulemaan ja jes, nyt on pakopeli. Ja me siinä alussa toki sanotaan, että kun te osallistutte tähän työpajaan ja tähän pakopeliin, niin tämä purkkeskustelu on sitten myöskin ikään kuin osa sitä. Ja se onkin toiminut tosi hyvin, että nuoret on myös jaksanut sitten osallistua tähän keskusteluun. Ja ehkä se onkin ollut semmoinen, että on tullut paljon uusia asioita ja semmoisia juttuja siinä, mistä sitä haluaa ehkä keskustella ja haluaa niin kuin saada lisää tietoa ja toisaalta sitten aika paljon nuoret myös tykkää jakaa niin kuin omia ajatuksia ja omia kokemuksia, että miten nämä ilmiöt näkyy niin kuin siellä heidän elämässään ja mekin ympäri Suomea tuolla kuljetaan, että välillä ollaan Helsingissä. Täällä Helsingissä ja välillä ollaan oltu Lieksassa ja ties missä, niin sitten ne kiva myös itsellä olla kuullut siitä, että miten eri paikkakunnilla ja toisaalta eri ikäisten ja erilaisten ryhmien parissa sitten, että minkälaisia ajatuksia siellä on. Mutta tuossa on oikeastaan noin tuommoisia meidän peruskysymyksiä sitten, mistä me ollaan keskustella vielä enemmän ja hyvin paljon sen tarinan pohjalta ja liitetään ikään kuin siihen Osmoon ne kysymykset, niin nuoret aika hyvin nappaa myös
nappaa myös niitä asioita siitä, kun he ovat sen pakopelin pelanneet, niin he kyllä hyvin hoksaavat aina, että okei, näin siinä Osmon tarinassa tapahtui ja okei, näin vaikka mun omassa elämässä on tapahtunut ja osaa yhdistää näitä asioita sitten. Jep. No, tässä on pelin laajempaa viidekehystä. Tämä on meidän kollega Rosa Haaviston sosiaalipsykologian tekemää analyysiä, mutta nämä on ollut silloin alussa, kun ollaan ruvettu kehittämään, niin tämmöisiä, niin kuin, onko nämä teorioita vai mitä nämä on, niin nämä on ollut siellä taustalla. Eli tuommoinen kommunikatiivinen pedagogiikka. Eli ehkä just se, että tämä koko ilmiö on tietenkin aika monimutkainen ja monivivahteinen, niin jollain tavalla, että se oppiminen lähtee sieltä nuoresta ja semmoinen dialogisuus siinä niin kuin, toki siinä pakopelin aikana ja sitten siinä purkukeskustelussa. Että mä luulen, että se oppiminen on ehkä tietyllä tavalla niin kuin syvempää ja monivivahteisempaa, kun se tulee niin kuin nuorten omista hoksauksista, kuin siitä, että mä tai Mira mentäisi sinne niin kuin selittämään, että miten nämä asiat on, ja kertomaan, että tämä on radikalisoituminen ja tämmöiset asiat siihen vaikuttaa ja niin edespäin. Et sitten se menee vähän semmoiseksi niin kuin luennoinniksi, ja ei se niin kuin kiinnosta. Lähestulkoon ketään. No toinen tietenkin tämä pelipedagogiikka, mikä tässäkin nyt ollaan täällä pelikehitys kesäpäivillä, niin tämä pelipedagogiikka on semmoinen iso asia. Ja just ehkä se, että semmoisen tietynlaisen roolin kautta ja semmoisen tarinallisuuden kautta tätä on niin kuin helpompi ehkä hahmottaa ja ehkä turvallisempi jollain tavalla sen pelin ja roolin kautta pohdiskella näitä asioita ja tutustua niihin. Ja myöskin ne tunteet ja semmoiset, että tämä on tietenkin semmoinen, mikä saattaa herättää myös semmoisia negatiivisia kokemuksia ja negatiivisia tunteita ja erilaisia ajatuksia tästä, niin tämä on kuitenkin ollut silleen turvallinen ja semmoinen niin kuin hyvä tapa nuorille ikään kuin hypätä näihin ilmiöihin ja käsittelemään näitä. Ja myös ikään kuin se pelillisyys ehkä tuossa kohta tulee vielä enemmän niistä meidän kokemuksista tässä pelillisyydessä, mutta myöskin se, että on niitä jännittäviä juttuja, se lukko aukeaa tai se oikea koodi löytyy ja pääsee niin kuin eteenpäin siinä pelissä. Ja että se pelkästään se pelimekaniikka niin kuin itsessään on niin kuin kiinnostava ja semmoinen niin kuin se itsessään riittäisi varmasti niin kuin siihen nuorille, mutta sitten on vielä tämä meidän asia siihen päälle, niin se on, pelithän on kivoja ja jännittäviä ja semmoinen niin kuin onnistumisen kokemukset ja jännitys ja eteenpäin pääseminen ja varsinkin kun ne tapahtuu yhdessä ja semmoisessa ryhmässä, niin tosi semmoisia hyviä onnistumisen hetkiä ja positiivisia kokemuksia ollaan kyllä huomattu nuorissa. No sitten toi nuorten osallistaminen kolmantena, että se on tietenkin Pelastakaa lapsilla niin kuin kaikessa työssä toi nuorten osallistaminen on ikään kuin siellä keskiössä. Ja tässä just on se pelin kautta ja sitten toisaalta sen purkukeskustelun kautta niin ollaan saatu niin kuin nuoret mukaan siihen ja myös niin kuin pohdiskelemaan vähän sitä omaa toimijuutta ja niitä omia, miten itse käyttäytyy ja mitä itse voi tehdä tämän asian vuoksi, miten pystyy minkälaisia vaikuttamismahdollisuuksia nuorilla on, demokratiataidot, tämän tyyppiset asiat, niin se on myös semmoinen, mitä me ollaan pyritty tähän ympäämään, että nuoret ehkä kiinnostuu ja niin kuin
saa semmoisen innon myös itse vaikuttaa näihin asioihin. On se sitten siellä koulussa välitunnilla tai sitten vaikka jossain tämmöisen nuorisovaltuustossa tai muissa, että semmoisia, ehkä semmoista niin kuin innostuksen hedelmää siihen vaikuttamiseen yritetään myös täällä istuttaa tässä pelissä. No sitten tässä on ihan tämmöisiä kokemuksia, minkälaisia kokemuksia meillä nyt on tästä pelillisyydestä ollut tässä niin kuin kahden vuoden aikana, ja näähän teillä varmasti on paljon enemmän semmoista niin kuin ekspertismiä pelillisyydestä, että nämä on vähän tämmöisiä meidän huomioita vaan mitä ollaan niin kuin huomattu siinä kun ollaan käytetty tätä pelillisyyttä. No tuosta mä alussa sanoinkin, että tuo nuorten motivointi on onnistunut kyllä tosi hyvin, ja monet nuoret ovat olleet tosi innoissaan, ja yleensä on kyllä aina niin kuin nämä ryhmät niin kuin täyteen saatu ilmoittautumisia, ja varsinkin jos ehkä pienemmillä paikkakunnilla ei välttämättä ole tämmöisiä pakopelihuoneita tai ei olla aikaisemmin oltu, niin selkeästi se peli on kiinnostanut nuoria, ja jotkut nuoret ei ole edes tiennyt, että siellä on jotain tämmöistä pedagogistakin juttu taustalla, mutta he ovat tulleet sinne, ja sitten se on tullut semmoisena vähän yllätyksenä, mutta no, en tiedä, onko se ollut positiivinen yllätys, mutta ainakin he ovat sitten jotain muutakin siitä saaneet. Ja ehkä toikin, mikä me huomattiin, että toihan tosiaan se meidän peli menee semmoisessa matkalaukussa, ja se ei niinku todellakaan ole mikään niinku ammattilaistason niinku pakopelihuone. Että plus, kun nyt ollaan 2 vuotta sitä käytetty, niin se alkaa olla aika rupune, että ne alkaa olla aika rikki ne kaikki tavarat. Mutta se on kuitenkin ollut semmoinen, mikä me ollaan mihin tahansa tilaan pystytty rakentamaan. Ja ehkä joskus jollain nuorilla on ollut vähän kovemmat odotukset. Mä muistan, missähän me oltiin. Olisinko mä Lahdessa oltu, ja sitten me oltiin semmoisessa niin kuin kauppakeskuksen jossain tilassa. Se oli joku vanha tämmöinen siis solpesuloiden joku vanha tila. Siis täyttää pelkkää betonia, ei mitään muuta kuin betonin mörskä siellä. Ja sitten mä siinä vedin sitä alkuohjeistusta ja niitä ohjeita. Ja sitten joku nuori kysyi multa, että milloin me siirrytään siihen huoneeseen. Ja sitten mulle, että voi vitsit, että kuulemme ollaan nyt siinä huoneessa. Ja sitten se oli vähän, että okei. Että ajaa. Hän oletti, että se pelihuone on vasta jossain muualla. Mutta siinäkin sitten ne mekaniikat kuitenkin veti puoleensa. Ja se tietynlainen mielikuvitus ja niin semmoinen, mikä kuitenkin nuorilla on ja lapsilla, niin vaikka odotukset olisi kovemmat, niin kuitenkin semmoinen hyvin pääsee siihen tarinaan ja saa siitä kiinni, niin sitten se yhtäkkiä alkaakin kiinnostaa tosi paljon. No sitten noi erilaiset osallistumistavat ja ikään kuin erilaiset oppijat, että jotkuhan on tosi semmoisia aktiivisia, ja ne juoksee ympäri sitä huonetta ja jokaisen pöydän alla ja tuolin alla kattavat, ja sitten toisaalta saattaa olla niin kuin rauhallisia ja tutkia vähän ja miettiä vaikka omassa päässä ja pohdiskella ja laittaa jopa niin kuin muistiinpanoja. Niin tässä on niin kuin pystynyt eri tavalla osallistumaan siihen ryhmään. Ja ikään kuin tosi erilaisia ryhmiä, että meillä on ollut ihan tämmöisiä täysikäisiä 18-vuotiaita. Sitten on toisaalta ihan tämmöisiä 12-13-vuotiaita niin kuin pienempiä. Sitten on kielitaidottomiakin ukrainalaisnuorien kanssa ollaan vedetty tätä. Heillä on ihan omat tämmöiset translation, jotkut vermeet siellä puhelimessa, niin semmoistenkin ryhmien kanssa on onnistunut. Ja sitten on tämmöisiä nepsyryhmiä ja tämmöisiä niin kuin erityisryhmiä ollut myös, niin tätä pystyy myös siellä tuolla muokkaamaan aika helposti, että jos huomaa, että nämä niin kuin hoksaa tosi nopeasti kaikki, niin sitten me annetaan vähemmän vihjeitä, ja sitten jos tuntuu siltä, niin sitten me ollaan tosi paljonkin siinä mukana ja niin kuin tuetaan ja ohjataan ikään kuin sinne, mutta toki kuitenkin silleen, että se nuoret saa sen oman onnistumisen kokemuksen
kokemuksen, sen oman hoksaamisen siinä. Että se on ollut kiva, että tämä on niin kuin helposti kuitenkin muokattavissa ihan sillä että kuinka paljon me niin kuin ohjataan ja annetaan ohjeita ja muuta. No sitten myös tuommoinen, että tässä pelin aikana, varsinkin kun joskus on ollut näitä nuorisotyöntekijöitä tai opettajia, on ollut ikään kuin seuraamassa tätä peliä, niin sitten he on meille raportoinut, että he on niin kuin huomannut joissakin nuorissa semmoisia uusia puolia ja vähän semmoisia yllättäviäkin asioita, että vaikka jotkut nuoret, jotka vaikka siinä kouluryhmässä tai koululuokassa saattaa monessa tilanteessa jäädä vähän ulkopuoliseksi ja vähän seurailla sivusta esimerkiksi, niin sitten tässä pelin aikana he onkin sitten yhtäkkiä niin kuin ollut tosi jotenkin ryhmän johtajana jopa tai semmoisena niin kuin tosi vahvassa roolissa ja jotenkin he on niin kuin siinä päässeet sitten tosi niin kuin osalliseksi siihen porukkaan ja niin kuin erilaisia vahvuuksia, mitä nuorilla on, niin sitten ikään kuin niitä on päässyt käyttämään tosi monipuolisesti. Että jollain tavalla se on ollut semmoinen, mihin on helppo ollut kaikkien tulla mukaan ja kaikkien osallistua siihen ryhmään, vaikka sitten muussa, vaikka nuorisotalotoiminnassa voisi olla vähän siellä niin kuin ryhmän ulkopuolella jopa. No sitten nuo onnistumisen kokemukset, elämykset, varsinkin semmoiset jaetut, että niitä mekin aina seurataan sitä peliä siinä, niin tosi semmoisia hienoja hetkiä, kun ne nuoret yhdessä hoksaa sen pitkään, miettivät jotain, ja sitten se avain sopii siihen lukkoon, tai sitten se koodi löytyy, tai hoksataan jotain, niin ne on tosi semmoisia aitoja tunteita, mitä tässä on pelin aikana tullut. Ja ylipäätänsä toi ryhmässä toimiminen, että se on jo sinällään itseisarvo, että välillä on semmoisia ryhmiä, jotka ei välttämättä edes tunne toisiaan tai muuten vähän niin kuin hajanaisempia ryhmiä, niin pelkästään jo se, että siinä on vaikka kahdeksan tyyppiä, jotka niin kuin yhdessä jotain tekee ja yhdessä yrittävät ratkaista tämän asian, niin se on jo sinällään niin kuin semmoinen niin kuin positiivinen aspekti tässä pakopelissä. Ja no, tuosta mä sanoinkin tuosta, että oppiminen lähtee näistä osallistujista, että se ikään kuin heidän omista, mikä tämä on, discovery-löydöksistään ja omista hoksauksistaan enemmän kuin siitä niin kuin päälle kaaretusta tiedosta tai ajatuksista, vaan se tulee niin kuin heiltä ikään kuin se oppiminen, ja se lähtee sieltä. No, myöskin toi tämmöinen tietynlainen konkretia, että just kun on tosi paljon erilaisia puolia tässä ilmiössä, niin sitten kun pääsee niin kuin itse tutkimaan kirjoja ja lukemaan vaikka jotain kirjan takakantta tai katsoa jonkun videon, missä näitä tulee, niin se ehkä jollain tavalla jää paremmin päähän ja se on helpompi hahmottaa ja sitä kautta pääsee hypistelemään niitä asioita ja huomaamaan, että okei, tuolla on tuommoinen hakaristi ja okei, mitähän se tarkoittaa. Niin hyvin siinä pelin aikana on niin kuin löytynyt sitten ihan niitä oikeita samoja juttuja, mitä mekin oltaisiin muutenkin kerrottu. No sitten tämä loppukeskustelu, sitä ehkä sitten jossain vaiheessa aina miettiä, että okei, jos me siinä niin kuin puoli tuntia pelaa, niin onko se sitten sen jälkeen vaan, että no niin moi, ei kiinnosta enää. Mutta että se on tosi hyvin, kaikki nuoret on aina niin kuin ollut mukana siinä loppukeskustelussa ja myös osallistuneet siihen tosi hyvin, että se onkin ollut ihan hyvä, että ikään kuin pääsee puoli tuntia tekemään ja liikkumaan ja vähän semmoista jotain energiaa purkamaan ja olemaan aktiivinen, niin sitten toisaalta semmoinen 10-15 minuuttia siihen loppuun on niin kuin ihan hyvä semmoinen rauhoittuminen ja että se ei ole vienyt kuitenkaan toi pakopeli sitten tuolta ikään kuin purkukeskustelulta mitään. Ja no lopussa myös toi, ikään kuin nuorten, me ollaan paljon pyydetty palautetta ja kehitysehdotuksia, ja me tässä kahden vuoden aikana ollaankin paljon kehitetty ikään kuin nuorten ajatusten pohjalta sitä peliä, että heiltä on tullut tosi hyviä vinkkejä ja kehitysehdotuksia. Esimerkiksi alussa meillä se peli vähän niin kuin loppui jotenkin silleen,
tynkänä, että nuoret ei oikein itse hoksannut, että nytkö tämä loppu. Se tuli aina vähän niin kuin yllätyksenä. Niin sitten me ollaan viilattu sitä, että jotenkin sitä lopusta tulisi niin kuin semmoinen spektaakkelimaisempi. Ja se on ihan tullut sieltä nuorten omista palautteista, niin siellä on ollut tosi hyviä ajatuksia heiltä. Katsotaan sitten, onko meillä vielä yksi dia, 5 min aikaa. No, tähän menee ihan täydellisesti. No, tässä lopussa on tosiaan palautetta, mitä ollaan saatu nuorilta. Ja se on ollut kyllä tosi hyvää, että suurin osa nuorista on kokenut se hyödylliseksi ja myös se, että haluaisi niin kuin uudestaan osallistua tämän tyyppiseen tapahtumaan. Ja paljon on sitäkin jotenkin pyydetty, että pitäisi olla enemmän tämmöisiä, on se sitten pakopeli tai jotain muita tämmöisiä pelillisiä juttuja siellä nuorisotalolla esimerkiksi. Uusia asioita on opittu ja toi on mun mielestä kiva, että on niin kuin saatu rohkeutta myös vaikuttaa niihin asioihin, mitkä kokee tärkeäksi omassa elämässä. Oliko tuolla toi yksi tuommoinen, tykkäsin kaikesta, lemppari oli loppupuhuminen. Toi on tietenkin kiva palata, että jopa se loppupuhuminen on ollut silleen parasta tässä sitten, tässä pakopelissä. Ja toki on mun mielestä kiva, että koko ryhmä pohti yhdessä tehtävää. Että se tuntuu myös kivalta varmasti nuorista. Tulee semmoinen yhteisöllisyyden ja osallisuuden kokemuksia tuossa pelin aikana. Mutta joo, tämmöinen on tämä meidän setti. Et tosiaan tuossa Mira sanoi tuossa alussa, että nyt toivotaan jatkorahoitusta tulevan, ja meillä oli vähän ajatuksena niin kuin jatkaa tätä pelillisyyttä, mutta sillä tavalla muokata ehkä tätä peliä, että tätä pystyisi paremmin vielä niin kuin kouluissa vetämään ja ehkä niin kuin isommille porukoille sitten, että niin kuin mahtuisi vaikka kokonainen koululuokka pelaamaan ja myös tämmöistä niin kuin digihommaa ollaan mietitty ja tämän tyyppisiä juttuja, mutta ainakin meidän kokemuksen mukaan niin tämä pelillisyys on ollut tosi hyvä niin kuin nuorten kanssa toimiessa ja täällä niin kuin järjestössäkin niin on kovasti tätä kehutaan ja ollaan kiinnostuneita, niin tämä oli hyvä homma meille. Jep, tosiaan kiitos, kun päästiin tännekin puhumaan. Tässä on vielä meidän sähköpostiosoitteet, saa laittaa kysymystä tai muuta tulemaan. Ja mielellään vedetään tätä peliä kyllä sitten tulevaisuudessakin, jos saadaan rahoitusta.